Hello, Rettiator. Joo, Red Dead 2 pelataan. Katsotaan, että tästä päästään tästä yhtään eteenpäin. Viime touhuista. Joo, huomasin, että täälläkin on sellaisia nihilisti pelaajia, että ne ei halunnut mua mukaan tuohon kaksintaistelun juttuun. Ne kävi pillittää, kun mä olisin mukana. Vähän outo juttu, mutta ei se nyt haittaa sinänsä. Olisi pitänyt jäädä vaan, mutta mulla olisi ollut kiintiö täynnä jo illalla. En mä siitä viittinyt jäädä. Morjes, Jani. Katsotaan tätä, miten tämä tässä, miten tämä ohjaaminen, mutta täytyy kyllä säätää ohjaimen sensitiivisyyttä vähän. Se on vähän oikea ohjaus, se on vähän väärässä paikkaa mulle tämä Xboxin ohjaus. No niin, sit sais alkaa jo. Ei ole nyt vakioita mietitty. Siellä on alakohteen otteluita, niin nyt mä kokeilen vähän, jos mä saisin kontrolliin vähän muutettua kontrolliin ja tuossa jos olisi invert log vibration usein, missä sitä löytyy, I'm assist. Mikähän tää? Log sensitive, I'm sensitive, I'm log. Pitäisikö vähän ottaa näin? En tiedä, onko tästä mitään hyötyä. Voi mennä enemmän perseelleen, mutta sanopa tää ei tää niin vakavaa. Tää ei ole siis oikeesti ollenkaan vakavaa. Olisiko mulla heppaa tähän mistään? Ei mun täytyy nää laittaa päähän. Nyt mä yritän silleen päästä silleen järkevämmin näissä hyökkäystilanteissa. Mä jään kytikselle. Tuo tulee hevo. Tuolta tulee hevo. Se on lyjympäri. Paras ystäväni. Tuolla joku huutaa apua, minä kysyn. Nyt on ne vauhti. Hetkinen, mikäs tossa? Vaukko. Joo, tää on se peli. Lahjoituksia on odoteltu, mutta ei tää kanavalle tuu lahjoitu. Ihmiset on niin nihilisteen. Niin pelaillaan sitten vaan. Mut jatkos mä en sitten on enää en tee tilauksesta mitään peliä tuosta. Mitä? Tuo hevonen on keulottu. Tuonne päin pitää mennä. Mikä helvetti sitä vai? Tuolla on joku punainen, mutta mikä helvetti se on? Sanokaa nyt.
Hyvänen valkku. En tiedä mitä se on. Ahaa, sain. Ensimmäinen saalistus. Mitäs mä hyödyn siitä? Skin. No niin, mä sen nylkeen. Hienosti lähti. Porto haen, drop. Älä nyt sitä pudota sinua. Erkele. Mikä takia se pudottaa sen saatana ääniä? Toi mua rasittaa. Tässä on tämmösiä ihmejuttuja. Miksi se pudottaa ton niin? Nyt se ottaa sen horsekarko stone. No niin. Perkele kolle hanko. Hei, se ampui kaksi. Tällä toinen. Jumala tekaa metsästykseen kaksi raatoa. Molemmat laakit osu. Hienoa. Tämä oli kova metsästys. Huippumetsästys kaksi raatoa samalla voimalla. Jollain. No niin. Kaupungissa tulee virkkaa näistä varmaan. Tuolla näkyy kaupunki.
Mitä pitää nyt ammuttaa? Tässä muuten jossain pelissä mä katsoin, että tähän sai tuon tekstityksen. Katsotaan se, ettei se olikin tässä tekstityksessä jossain. Tiedän, graphics. Ei. Olisiko se generaa? Autosave on temporary waypoint clock. Sitten. Graphic resolution, screen, full screen. Mitä se näkyy vielä audio? Jossain oli tekstitys. Kill effects. Subtitles on. Koska se toi. Katsotaan, en tiedä, vaikutti. Mitäs nyt tän kanssa jutella? Kerää tullaan jo. Mieli ampuis kortti. Tuolla joku tampu. Jää vauhtiin näkyy. Jää. Tämä on kyllä hevonen.
Mennäänkö fyysikössä? Täällä on kunnon vesi fyysikki. No hieno. Eikö ole kakkahertä? Take. Premium sigaretti. Miracle, tuossa on viinaa, konjakki. Nam nam. Eikö Kentucky Bourboni, viski? Olisiko tää nyt? Röki. Se tulee joku kyllä huutamaan. Tähän tuli. Vegan Beach. Lähtimme. Tuolla on mitään kivaa. Tää oli hyvä keikka. Ota. Airbomba, se ei ota. Ei ne mahu. Se on noin tiukka se kohta. Perkele osui nyt teuko. Väärä ase. Minä helvetti sinne päälle pistooliksi vai? Täällä on garage. No, ei sitten. Ei oikein. Pistetään tuo. Kokeillaan hevosen kanssa. Kokeillaan hevosen kanssa. Ei hevonen. Nyt täytyy vaihtaa tämän asian. Joku saa. Onko noin vihollisen vai?
traveling. No, certainly. Missä on nimi? Rautarunnari. Tuo näkyy taas esiin. Missä on pyssy? Mitä vittu? Nämä on taas näitä ihme juttu. Mä olisin pyssyä päästä räiskiä. Miksi mä saan aseita ensin? Tässä on nyt olkoon määrä. Kohti joku varmaan ampuu. Onko se nyt kalassa? Mulla on keikka. Pirkele kalastushaaste. Vai tärpeä. No niin. Miksi se heittää? Ei tapahdu mitään. Jäi. Onko se nyt tehty, kun se on tossa? Ei! Mitä vittua se tekee? Pane pystyä, kasvaa keskeytyisi.
Kyllä näin toimi näin läppäimet, ei voi muuta sanoa. Nyt se kaivaa. Nyt miten sitä käytetään? Jollain sitä täytyisi heittääkin. Mä ensimmäinen heitto onnistui. Mie se tapahtui äsken. Oi vittu, kun se laittaa pois niin herkästi. Eikä ota sitten. Heität. Mikä leiki. Miten mä saan sen heittää? Pelaakos? Vittu, kun on huono trafiikka tässä. Mitäs se taas on? Minä tuon viereen. Paska kalasta. Minä tuon viereen, kastaakaan se minne herri. Paita. Minä vähän pitemmin.
Kyllä oikeus luonnossa on parempi kalastaa kuin tässä. Jokana ei. Ei ollakaan. Sattori otti hyvä. Voi voi. Pitää kestää oppia. Mä en sano mitään. Kahdeksan perkele. Nää on reilu peli tääkin. Sinne varmaan täytyy olla aika hyvät syötitkin sitten tiin. Katsotaan mitä seuraavaksi. On jotain nyt tosi hyvinkin hauskoja piirteitä, mutta mitäs vähän opettelemme. Katso, tuleeko lisää lunta. Mitä sitten? Meillä on joku hukko tuolla. Olisiko hevonen jostain, jos kutsuu? Tuo toisen puolen. Tuolla. Tuolla käy muittenkin hevosta. Jallu jumperi. Onko se jallu? Oh, siinä. Se on vauhti, etkä hävisi. Joku kylä täällä on, mikä se nyt sitten on. Telefon. Anneburg. Kyllä hurja tähän. Why are you doing this?
Defi-toimistolta. Tuolla on aseita. Älä nyt sinne mene, Pertti. Hello. You must be new around here. Welcome. I have a good selection of quality weaponry in the catalog here. And anything you like, I can bring out for you. Katano. Pistols. Voi saata. Revolveri. Otetaan shotguni. Tarvitsetko shotguni? Tai edes kova. Pystyis mä ostaa? Ei, on rahaa. Ammu, siellä sitten. Otanko mä tää ei pysty ottaa? Täällä on nyt sitten kaikkeus. Joo, en mä näitä tarvittaisi. On mun kultaa tänne. Mitä tää nyt? Mä haluun haulikon, niin mä haluun. Pysykö ottaa vähän pommeja? Miksi tää? All right, take your time, decide. That is a real favorite around here. Whoa, now you need to go to another part of the shop. Shop. Good. I'm glad you can at least pretend to be a decent person.
I won't be paying any more attention to you. Sitä ukkoa pystyy antamaan. Mä jos tästä taas topshotti päälle. Right, yes. That is the way you are supposed to behave. Okay. Hey, no trouble in here, all right? Straighten up in here. Try to tap on me to hit the head. Take care now. Yeah, it's a post. Oh. Nyt se sitten ampui, jäi. Sopiva. Over here. Okay. Now, these gentlemen have an understanding with our little group, and I have assured them their caravan will get from Annisburg to Emerald Ranch unmolested. Am I right in thinking you are just the person to hold the molesters at bay? I thought so. Let's get you right. Caravanikin. Täytyy sitten roskoja vai? Kivääri. Pistoli. Kivääri.
Vittu vaan sitten. Stop the barrel. Take the gun. Pyssy. Perkele. Saatana! Aika monta saa tapettua, mutta miten kantelu ei näköjään kannu. I'm going to kill you.
on ihan paskaa tää, että ne voi mistä vaan... Mistä vaan voivat tulla yksi, kaksi. Ja sitten tota noin, jos mä jään keräämään jotain, niin miksi vaihtaa mulla kivääri ensinnäkin? Tai siis kiväärin pois. Perkele. Ei vaan ei. Nyt tarvitset sen kiväärin nyt valmiiksi. Ja nyt se helvetis ne ukottuu. Minä osaan vaihtaa kyllä. Mitäs pikkuhiljaa oppii? Missä se toinen ukko? Meillä on karavaa. Vieläkö niitä on jäänyt? Sukko on kyllä jossain. Ja onko kun painaa tänne? Konneetunut.
Sieltä on yksi hörhö tuolta. Mistä ammutaan? Mistä missä se ukko on? Tämä on vähän tyhmä peli, kun tästä ei ole. Nyt on edespäin tuolla tyhjä. Oh. Paper the bomb. It's real as it gets, zombie. This I made. Oh, yeah, bad. Oh, I'm gonna have fun watching you die. Kyllä me teemme kertoa. Ei, ei. Perkele. Ai, ai. Rasittavaa taas. Älä nyt tuu. Perästy vähän. Mene, ei mene tää perkele, hevonen menee nopeammin kuin tää kiväri ohjaa. Ihan paskaa. Nyt se jää tonne Emmaan, kun se tulee sen. Kato, kivärin tähtäin ei liiku. Ihan typerä, paska peli. Kyllä tässä on tämmösiä piirteitä, että käy oikeesti hermo. Ihan oikeesti, että siis kiväri ei käänny yhtä nyt. Ammu, saatana. Mitä se jäi sillä hätää? Ei. Missio on. Okei.
mission. Come on. Why did you make me? You ain't got nothing behind but a grave with no name. You got to hold him. Jumalauta, että se latailee. Tuolta. Mä tuot alas mitään tutkimusta. Joo, se on kauhea etulyöntiasema, kun tää, ne pystyy vaihtaa kauheusvauhdin suuntaan ja sitten tää ei seuraa tää. Tämä on autiotalo. Ja mut taas kertaa, että meikö roska. Mikä jännis? Nyt mä oon sun eläimiinkin jo vähän. Oho. Ain't much game. Guess it wasn't your day today, huh? Help! You dead now! Mutta ukot hevon. Tämä olisi nyt kivattu
Hienot on maisemat jo. Mennään pukkulaan. Kovakuotunen hevonen ylämäkeä vetää nyt vettä. Tuolla on kaukki. Welcome, friend. Will. Oh, wonderful. Customer. Oh, I didn't tell you. I met the owner's wife last week. Now, she looked a bit freshly minted, if you know what I mean. Ain't the first time. I assume you're here because you need money. All right. Well, see you again. Shalom. Hey, Pat. What can you do? Good evening. Hey, look out.
Squatter's been moving in, booting people from their land. You're gonna put it in his table. Yeah. Mitä se vittu on muuta? Selkeä ampuja, jos tästä nyt tuli. Ei nyt voi ampua. Ei. Out of my way! Mikä tuolla käsillä on? New to these parts, mister? Well, I don't answer questions on what I sell. Take it or leave it. You want to know how to turn shit and stones to bread? Ask a country boy. That just be this shot. This heap of bric-a-brac is just about the most profitable thing on this here ranch. Now, now, let's don't do anything rash here, huh? Ei, ei. Herkki. Minä menen junaan. Tausmaan. Mikä se on?
minutes. Mitä sälmäks? Onko sälmä jotain kauheasta? Just. Hieno sälmä. Täällä ei ole yhtään. Olisiko mitään tiskin takana? Open your eyes. Thought you saw me. Put that gun down. Please don't do nothing you'll be sorry about. Hey. Oh, get away. Ota nyt se ase. Mitä helvettiä se sen välipiste tää pois? Vittu miten paska peli. Ihan oikeesti. Se pistää aseen välillä pois. Mä en mitään tee saatanani. Jumalauta. Tässä on vituja järkeä. Kyllä tää rasittaa tässä pelissä. Millä perusteella se aseen laitto pois? Kesken kaikki. Sitten mä en pystynyt ottaa sitä, kun se lähti eteenpäin. Mennään uudestaan. Mennään ukot hiljaiseksi. Se ei tätä ukkoa pysty ampumaan. Joo, toi oli paha juttu, että se niin kuin hävittää mut aseen kädestä. Ei tommoista kyllä saisi sattua. Se vaikeuttaa peli ihan helvetistä. Formiksi. And you got a problem with authority. No, ammussa. Hey, you don't belong here. Nyt se asekkää. Nyt jäädä ottaa muita. Vihollista. Tuolla on joku. Selän taakse ne pääsee. Hieno. Tosi hieno.
aika huonosti. Tässä on niin ihan typerää, että ne pääsee aina selän taakse ja mitään et voi tehdä. Missä se kuppari kylä nyt sitten? Musta on mäen takana. Tuolla ne ukot on. Hello again. Shit, you can go to hell. Take him out. No, tässä ei pysy mukana tää ohi. Ei jumalauta, ei tämmöistä peliä pysty pelaamissa, et pysty mitään tekemään, kun ne pystyy ampumaan seinien läpi ja joka paikasta. Kyllä on huonosti toteutettu nämä ammuntajutut. Kyllä se on samat vaihtoehdot, pystyy liikkumaan samalla ja ampumaan. Niillä on kai jollain sitten, jotka paremmin pelaa jotain erikoisasetuksia. Mut kun yhden ukon saa tiputettua, niin muuta ei pysty. Tää täällä. Pysykö täältä on? Ukko noita. Tää liikukin. Hey, need a lawman here. Over here. Hey, don't worry. That's what I'm here for. Mistä ne tulee nyt? Tuolta. Missä se on? Missä se? Voi vittu, et ei mitään maistu. Joo, nää on tosi, et sit ne tulee tolleen, niin kun sä katot, et ketään ei näy. Nyt katsotaan, mistä niitä tulee sit. Kato nyt, tossa näkyy jossa. Jossain menee, mutta missä? Sam Hill! Nämä ei ole sotaukko enää. Kattokaa vain, hevoset tulee jostain selän takaa. Minä piilon tänne. Niin mistä ne tulee? Sanokaa tosi. Hey, knock it off. Ei mitään mahdollisuutta ole. Siis ei mitään mahdollisuutta. Ne kun näkee, se menee nopeammin hevonen, mitä itse.
ampuu. No mitä se nyt ampuu saa? Hyvin tää juoksee. Se on rasittavaa, että toi kun ampuu, niin tämä kiväri liippuu hitaammin kuin ratsasta ja se on aika mahdotonta niin kuin tehdä mitään toimenpiteitä. Leivän pala löytyy. Ja toi kornia. Katurha kerää näitä kuokia. Nyt pyssy käteen. Siis grafiikka on pelissä on hyvä, mutta pelattavuus on kyllä huono. Se on kyllä pakko saada. Jos tuossa on voi. Kyllä päämäärätöntä, kun mä haluan nyt vaan, että mä pystyn niin kuin ampumaan noin tukkoja silleen, että taasko jossain ampuu? Jossain. Jossa on kiit jotain mitä. Miksi halusin, että mä tommoista syön? Ja sit oksin. Toivukko kyllä pääsee päivään. Ei me perässä tää. Kiväri ei liiku niin nopeasti. Kiväri ei liiku niin nopeasti, että pystyn pysyä ton ajajan perässä. Ihan naurettavaa. Mun täytyy säädöä sitä muuten varmaan. Kontrolliin. Pannaan noita nyt. Vähän lisääntö, jos ei mitään merkitystä. Hyväksy ampuu sitä. Tuossa oli tukkoja. Tulee yksi vihollinen. Kiertää tuonne talon täällä. Nyt nuo konnat tulee tuolta. Juu, hienoa.
Hienosti tää hakee tää. Kuten näette, mulla ei mitään mahdollisuuksia. Vittu, nyt loppu paskapeli tää. Siis mä en pysty edes etsiä niitä vihollisia, kun ne pääsee ampuu, että täyttä paskaa. Mä pelasin joystickin just tossa, ja se on nyt liian siis yksinkertaisesti niin toi perkelee peli ei toimi oikein. Mä näin, kuten näit äsken, niin mä en saanut siirrettyä sitä millään sitä tähtäin kohdelleen. Aikaisemmin niin kuitenkin ammuin noita eläimiä ja muita ihan helposti, niin tässä se on vaan mahdoton. Paska peli nyt. Grafiikka on hyvä, mutta pelattavuus on aivan paskaa.